valoa. Ei tässä kai mitään. Creeper tekee hirveen räjäytyä aavikko. Miten sä nyt aavikolla oot? Minä kyllästin tolle tekee. Miten sä sinne pääsit? Minä tein superreijän tältä. Se on minun kyllästymistaktiikka. Ai, just tätä faktis ja porautuu maan läpi pinnalla. Joo. Nyt sä et tiedä sitten yhtään, missä sä oot. Tiiän, mä tulin tähän mökin kulmalle. Ai joo, okei. Okay. Otetaanko mökin roi... Minä otan täältä tavaraa, mutta niin roju lähden viemässä ja tonne main linnakkeelle. Nain. Vitsi kun tää vipeltää tää näkymä aina välillä ihan omia. Se on se ai vittu! Saatana, minä kuulen tähän peliin. Tän pelin pelaaminen pitää lopettaa siinä vaiheessa, kun saa diagnoosin korkeasta verenpainesta. Tää on ihan... Kraftasin tossa aavikolla tälleen penkin vieressä ja BÄM kuuluu vieressä. Miten mun kuollu? Mulla lähti vaan puolet heaa. Mitä sä kraftasit keskellä aavikolla? No niin, just minäkin ihmetin, mitä ihmettä sä oikein teet siellä. Keskellä aavikkoa kraftaille. Ihmessään. Miten tältä pääsee pois? Täältä. Jee. Jes, miekin pääsin. Ei. Haha, uunet. Tuli. Ilmasta löin. No tässä on kyllä taas portaat kohdalla. Mikä tämä on? No tää on portaikko. Tämä on portaikko. Eihän se nyt se voi olla, eikö se ei tämä perään? Voi olla portaikko. Ei tämä ole portas. Mistä tältä... Sekä se on portaikko? Se on portaikko. Tää, joo, se oli kai... Eiku... Itekä tiedä, mikä portaikko on. Mitä? Ei tämäkään ole kyllä... No tämä... ihan selvä portaikko, muutama hyppimisen kanssa, niin... mistä... Meet, I know, joo. Kyllä huomaa, että Niko on tehnyt portaikko. Ei! No pois täältä. Mä menen vaikka täältä. Tää taitaa olla pitempi reitti. Joo, niin joo. Päiväs aikakin. Endermani on kuullut syöpään siinä. Kuoleks ne syöpään? Näköjään. Silloin tälle. En mä nyt tiedä, miksi tuo muuten olisi kuullut. Että onko parempia selityksiä kuin syöpä? Ei kyllä. Syöpä, työttömyys. Kyllä se laava näköjään häviää. Ja mikä tuo pistoni, mihinkä tuommoinen rautapistoni sytyy palaamaan. Kyllä on pistonitehtävä suunnitellut sen sillä tavalla. Niin laava kestäväksi. Laitetaan taas koppiliin vähän rakentaa. Että näette kiviporttatte kovertaminen ei kestäisi niin pitkään. Niin, mä en kyllä käsitä sitä, minkä takia se pitää olla niin pitkä. Sitten vaan aika. Täältä kuuluu vaan köps. Kuka täällä köpsyttää? Perse. Onko joku meidän kellarissa? Joku kellaria niistä. Ei oo vielä, mutta tähän tulee portot ja hatch. Onks meillä hatch? Ei tää laavahomma nyt kyllä toimi. Kyllä tää paljon parempi oli sen veden kanssa. Miten niit ei toimi? No kun se vaan menee tuohon. Mitä menee tuohon, kun Niko korjas sen? Eli minä... Täh! What the fuck? Mitä se no nyt niin kussee? Niin mitä on korjattu? No kelee. Tuu mitä shittiä. Oh yeah. Mie ruppee korjaamaan sitä tästä. Oho. Noniin, oho. Tuleeko se pihalle sieltä? Tää tulee pihalle sieltä. Oi! Kato, nyt lötjyää jo eteenpäin. Noniin, ihan hyvin se toimii.
Missähän se yksi kraftailee keskellä aavikko? Kraftailla nyt keskellä aavikko. Tää on ihan tässä teidän tota mökin vieressä. No sekin vielä, että mökin vieressä oli, että silti kraftasit aavikolla. Oli sinne 100 metriä kävelymatka. Niin, eli ei voinut mennä. Mm. Ei voi, vähän laiska. Ei pystynyt, eikä kyennyt. Eipä se on noita limoja näkyy. Ja me tarvittais yksi timaankin lisää. Joo. Ehkä usko, mutta ei oo tuolla pihalla enää puita sattumalta, kun joku muutti tän laavaksi tämä. Siellä oli rannalla puita, mutta eipä oo rannalla enää niin paljon puita. Oh yeah. Sitä paitsi nyt siellä leijuu joku palaamaton puu tuolla. Nyt vois melkein jatkaa tätä peltoa, kun tää melon siideä niin hirveesti. Peltoa vois pitentää, niin saisi enemmän meloneita istutettua tänne. Mä oon tyhmä jätkä. Minkä takia mä jätin ne kaikki koppelit nyt tuonne varastoon? Ei muuta kuin hakemaan. Meille muuten tulee ovellinen kaivo tuonne. Ovellinen kaivo? Turvallista kannellinen matka. Vai ovellinen? Ovella kaivo. Ovela. Ovellinen. Mä haluaisin jatkaa tätä peltoa, koska... Jatka huvikses. Mihin sä jatkat sitä eteenpäin? Taivas saarta vaan. Ai niin sinne päin. Pistä vaan. Mut tuota siinä tulee semmonen hauska ongelma, että mitenhän se siellä alapuolella... Kussu. Ei se mitään, ei kusen minnekään. Patsi, tässä on käytävä. Mut eipä siinä kohdalla tarvii olla vettä. Se siinä vielä toimisi. Joo, ei tässä, tähän kohin ei tarvi entäs, vettä. Mutta... Mites sä sit täällä? Ei toimi jos Mitä tehdä jonnekin muualle? No saahan siihen kato yhden kerroksen tota madallettua sitä parveketta. Niin sitä avot. Eikö niin? Eikö se mahu? Eikö se ole 3 korkea? No... On. Nyt en ruveta säätämään, kun voi tehdä jonnekin muuallekin. Niin. Eikö se on se melonipellon? Wow. Niin, tän vois muuttaa vaikka melonipelloksi kokonaan. Joo, ottaa siitä ne vehnät pois. Mä käyn tekemään sen vielä valonsa aikaa mun kaivomodifikaatio, tai niin vois craftata. Joo, mä muuten teen silleen, että otan nuo vehnät kokonaan pois tosta ja pistän vaan melonia kasvamaan tänne kattohuoneistoon. Mikä tää nyt on? Mm. Tää se on lisää tässä. En tiedä. Varmaan jotain fiksua. Mitä fiksua sä muuten teet tosissaan? Yritän sinne aavikolle rakentaa fiksu uloskään, niin on turvallista tulla ulos. Ettei zombit ja creeperit tipu no, päälle. Good luck sen kanssa. Kohta on kuitenkin yö, niin sä oot ihan kuseessa niitten kanssa. Mm. Ei mitään hätää, mutta kohta ruppee jo ilta kajastamaan. Hämärtää! Kyllä mä saan tän toimimaan. Ehkä. Myö vahvasti epäillä tällä kummatkin. Siis mihinkä kohin sä nyt teet sitä? Ne aavikolle.
Turvallinen niin. Maa. Siellä on mitään siellä aavikolla, miksi sä teet turvallista uloskäyntiä? Ei kun se poraa sieltä katon läpi, niin. Uloskäynti ei minnekään, siinä on vaan ovi aavikolle. No niin, nyt tämä on siellä turvallinen, tästä voit mennä turvallisesti ulos. Vähän niin kuin siellä minun servolla oli se ovi, minkä minä aina kävin laittaa sinne jonnekin rannalle, ja sitten joku kävi aina sen viemässä helvettiin sieltä. Olis varmaan sinä aina hajoisit siihen ovelle ja veit sen pois. Muistatko, siellä maatilalla oli se? Ai niin, joo, niin olinkin. Joo, siellä keskellä ei mitään. Niin. Taas on joku mennyt minun oveen, vaikka kävi lattomassa takaisin. Mitähän mä tän teen? Joko yö, ei vielä. On. Hope God, it's not yet. On se. Hämärtää ainakin rajusti. Yö on jo. Dun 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 dun. Paska, mitenhän aika syvä on tää meidän kellari, mutta tota. Olko. Yksi tortsi. Mä pikkasen liian vähän. Mikäs tämä arkku täällä nyt on? Missä? Täällä on tämmönen reikä, jossa on arkku. Mikä tämä nyt on? Se pitää tehdä se tikapuut ja hätsi siihen, niin silloin hätsi piilossa, silloin meidän arkku. Ihan selvästi. Plus, että siihen tulee hätsi, josta mennään tuota kellari. Tuo toinen on vaan vale kellari, koska se on näkyvillä. Niin, mikä tämä sitten? Se on vale. Eikö tämä voisi laittaa umppe? Antaa vielä. Tää voi tähän kyllä rakentaa jotain. Niin, miksi ei, mutta se on vale kellari. Kato. Kun tulevat. Kyllä tikapuita josta. En mä tiiä. On mulla täällä 4 varastossa. Voi paska, voi paska. Tää hatsi tehdä. Hatsi, hatsi. Au. Hatsi, hatsi. No, olokot. Äkkiä piilo. Plomps. Pakko tehdä taas kaikki koppelista, muuten Joonas sirpaloittuu. Noin. Siinä on. Eihän sitä näe kunnolla, eikä pitääkään nähdä, kun tulee sinne. Mitä nää nyt teet sille? Ai minä? No, niin. Sieltä hatsista pääsee myös tänne meidän salaseen kaivoon. Tänne tulee käytävä. Niin tuota. Meetkö sinne sun sinne hatsin tota luokse seisomaan? Mä tietäisin mistä tulla suurin piirtein niinku ylöspäin. Okei. Okay. Pauttia ralla ja about. Minäpäs menen sinne. Hetki. Siin. Tää on ihan siistiä tämmöstä keitettyä kiveä tää seinä, niin ei kehtaa. Kehtaa muuttaa sitä tilannetta. No niin, nyt mä seison siellä. Aika pitkällähän se on. Pääsinkään minä suoraan siihen, kun minä vaan tästä loikin sinne päin. Teikö nykyisin olla muuten tikapuut niinku johtaessa? Joo, pitää olla. Pitää.